ja tuhante. Noin, olepa hyvä. Kiitos. Hyvää päivänjatkoa ja terve. Kiitos samoin, hei. Ajaa. Kahvin loppu. Ja nyt! Panporis. Takahuoneeseen. Eikös täällä tarjota vieraalle enää kiivaa? Persuksin. Mitä helvetti? Isvo perhana. Seppo. Kappas likkaa kun tunnistit. Vanha kunnon. Sonne Seppo. Älä nyt! Homo koske. Oi, pitkästä aikaa. Ettäs yhtään häpeä. Tässä mä nyt kuitenkin olen. Se, mikä ihme sut sai tänne helvettiin tulemaan? Mehu Maija. On hävinnyt. Ja häytyhän mun tulla mastamaan mun lapsen. Lesbo. Niin. Niin se Ilja, se onkin aikamoinen raiskaaja. Totta puhuen, ei se ollut mun ainoa syy tänne tuloon. Niinkö? Mä tarttisin kipeästi sokeria.